Ahdekas on sinänsä mielenkiintoinen termi, että jotkut on sitä mieltä, että sitä termiä saisi käyttää ollenkaan, koska se pilaa kaiken, mutta mä en ajattele noin kyllä, että mun mielestä tätä kannattaa sanoa, jos jollainkin on johonkin erityistaipumuksia tai erityisiä kykyjä, niin kyllä sitä voi korostaa pitääkin erityisesti korostaa. Usein on kuitenkin niitä nuoret ihmiset, ei ehkä ihan kaikkea pysty hahmottamaan, mitä kaikkea potentiaalia niissä on sisällä. Ja mun mielestä se on ehkä vähän kokeneman ihmisen niin kuin yksi tärkeimpiä tehtäviä, niin kuin synnyttää sitä uteliaisuutta, että löytää oma potentiaali ja löytää mitä kaikkea mahdollisuuksia on. Ja kyllä ihmisessä on paljon enemmän mahdollisuuksia kuin mitä me usein ajatellaan. Tietysti tämmöisessä tilanteessa, niin kuin sanoin, mehän saadaan niin kuin tietyllä tavalla lahjakkuudet jo käsiin. Että voimme olla, me ollaankin hyvin onnekkaita, että me saadaan tehdä niin kuin tällaisten ihmisten kanssa töitä. Mutta niin kuin yleisesti niin mä sanoisin, että kyllä myös kaikissa ihmisissä on paljon lahjakkuutta. Että kun me vaan annetaan sille ajatukselle mahdollisuus elää. Mä voin sanoa, että mitkä on niin kuin urheilun erityispiirteitä, niin urheilun erityispiirteitä on tietysti se, että toiminta on äärimmäisen tuloshakuista. Kyllä se varmaan täälläkin on tuloshakuista, mutta siitä on niin kuin, sitä mitataan aika yksinkertaisesti. Et joskus jopa liiankin yksinkertaisesti, mutta toisaalta jos kääntää asiaa niin, että kilpaurheilussa puhutaan, joka on siis osa tätä viihdeteollisuutta, niin siellä se merkitys syntyy niistä voitosta ja tappioista. Se on niin vahva driveri siinä ja oikeastaan se on sellainen driveri, jossa itse kun siinä on mukana, pitää olla pikaisen varovainen, että sen ymmärtää, mutta ymmärtää myös, että mitkä sen niin kuin varjopuolet on. Ja sitten jos ajatellaan näin, että eihän tätä kukaan myöskään tee itselleen, vaan mehän tehdään sitä yleisölle. Niin sillähän on merkitystä, minkälaisia kokemuksia me synnytetään siinä yleisössä. Silloin jos me pystytään niin kuin liikuttaa sekä tunteita että sydämiä että ihmisiä, niin sitten me varmaan koetaan, että me ollaan onnistuttu. Ei pidä asettaa ihmisille niin kuin vääriä tai liian isoja kakkoja hoidettavaksi, että jokaisen meillä on tässä niin kuin yhteisössä niin kuin oma roolimme, mutta kyllähän niin kuin pelaajan lähtökohta on se, että hän kunnioittaa niitä, joita häntä tulee seuraamaan ja yrittää varmistaa sen, että he saavat tämän myönteisen kokemuksen.